Hei, tervetuloa tälle kanavalle. Tää on mun ja mun kaverin uusi kanava. Tänne me aletaan tehdä tosi hyvää sisältöä. Siis varmaan pelivideoita paljon. Tosi paljon pelivideoita. No ei tosi paljon, mutta en mä tiedä, tehdäänkö paljon. Joskus pelivideoita. Kyllä me tehdään muutakin. Mut ei mitään sellaista liian outoja juttuja ei tehdä tänne. Ja terve! No niin, tää on mun kaveri tässä. Huomasittekö te mut? Okei, no milloin me aletaan tekemään niinku tänne videoita? No, videoita. No hei, aloitetaan vaikka heti. Joo, tää on meidän eka video. Joo. Niinku haluatteko te nähdä niinku meiltä niinku semmosia hyviä videoita? Muistakaa tilata kanava, kommentoida. No saatte myös jakaa, jos osaatte. Moikka!